Rahikkala Ponssa nimisestä talosta, morjes. Tulevan vaihtokoneen esittelyvideon hetkonen on nyt. Hetkinen. Tämähän on Ponsse Elkki. Vuosimalli on 2016. Ja eipä uskoisi, mutta ajotunnit on jo 22 000. Edelleen kahdessa tuurissa oleva kone, ja kun tää on vuodenvaihteessa tullee, niin oltais oletettu, että siinä on joku 2800 ne tunnit. Mutta samat kuskit ja itse asiassa urakoitsija itse ajaa tällä koneella että, ja on ajanut tähänkin mennessä, että tämä ei pitäisi tästä murskaantua ihan tyystin seuraavissa muutaman saan tunnin aikana. Näille tunneille koneeseen on keretty jo jotakin tehdä, mutta toisaalta koneen pito on ollut niin säällistä, että ei ole tarvinnut hirveästi tehdä. Tästä näkee tästä koneesta, että tää on niinku, tällä on ajettu niinku puuta, mutta järjen kanssa. Etuteli on tasapainoteli ja leviällä offsetilla on nuo vanteet, eli etuvaunusta tämä leveys on 305 renkaasta mitattuna. Renkaat on niin hyväkuntoiset kuin ne voi olla näillä tunneilla. Nokialaiset, eessä 20 kankaiset, takana 24 kankaiset, mikä on aika tyypillinen setuppi nykyisellä. Tämä on uutena toimitettu Xenoneilla, mutta tähän on vaihdettu LED-valot. Ja LED-valot on uudet Ponsse-ledit. Telivarustus vaihtuu. Ei kun, korjaan. Telavarustus vaihtuu. Tähän tulee yhdet niin kuin muutaman kuukauden talvella ajetut Baltikki-telat, eli semmoiset kantavat telat, käytetyt, vähän käytetyt, 90% telat, ja teloja tulee tämän koneen mukana yksi pari. Keskinivel on alkuperäinen, mutta ilmeisesti sitä on niin kuin säällisesti rasvattu ja ylläpidetty, että se on vieläkin ihan niin kuin varsin hyvässä kunnossa. Ja näkee näistä letkutuksista, miten ne menee tuonne kuormaimeen, että tätä ei varmaankaan ole kiusattu väärällä tavalla. Joskus näillä tunneilla sermi on jo melko repaala, mutta tämä on kyllä niin kuin täysin kunnossa oleva tämä sermi. Tämä kohtahan se on se, missä niin kuin jotakin voi jo päätellä, että miten sitä konetta on ajettu. Takatelit on käyty. Tälle kesälle on vaihdettu 3 nappaa taakse. Telikotelat on kummallekin puolelle tapitettu ja laakeroitu. Ja telin etummaiset renkaat on uusittu. Eli tällä puolella on nokialainen tämä eturengas ja toisella puolella Allia. Eikä kuin PKT se eturengas. Tuossa on muuten yksi juttu, mistä näkee kansa tätä koneen pitua, että minkälaista se on ollut. Eli tämä tukirauta, puomin tukirauta, joka on vaakan takia tämmöinen. Vaaka tulee siis irtona mukaan, vaakariipuke, niin purettu toimivana. Kaapelit ei varmasti ole enää kunnossa, kun niitä jos ei ole 10 000 tuntia ollut paikallaan, niin se ei varmasti sitä aikaa kestä ilman huolenpitoa. Se pitää vaihtaa, mutta vaaka valmius niin sanotusti on. Tuollekin on laitettu uusi Ponsse-ledi. Joo, kuormatila on tosiaan se leviämpi, 2950. Pikkusen rajoittaa tuota telaleveyttä sisälle päin. Mutta sitten taas mikä positiivista, niin tulee enemmän tilaa kuormalle. Ilman niitä levikepalassa. Nää Moipun sorterit kuuluu kauppaan. K90M+. Jatkeen sylinteri oli vaihdettu viime talvena. Ja taaskin katsotaan näitä rautoja, niin uskommeko me, että tällä koneella on kohta ajettu jo 22 000 tuntia. Konetta voi pitää sillä lailla asiallisestikin. Rotaattori näyttää siltä, että olisiko se joskus vaihdettu
tuolla on päiväkirjatyyppinen muistiinpanot, että mitä tälle koneelle on tehty. Tehty niin kuin hyvin säntillisesti laitettu ja säännöllisesti huolettu. Ei ole huoltosopimuskone, mutta on kyllä huolettu siitä huolimatta erityisen säntillisesti tätä konetta. Sen verran on käyty kivikossa, että tuolla on, tuossa on pikkuinen lomma ja pohjassa oli ihan pikkusen tuossa sauman kohdalla niin lommua, mutta ei kyllä mikään. Ei vaikuta kotiutumispäivään eikä koneen toimivuuteen, vaan ihan kunnossa oleva kone tosi puheessa. Jalaseista näkee läpi, ei ole skrapattu eikä ole hinkattu millään asiaan kuulumattomalla aineella. Ohjauskahavat muuten, sanonpa muistiaikkoa, on vaihdettu. Vuoden sisään, kun hänen oli vaihtu, ei ole heiluteltu pitkä aikaa. Opti7 tietokone, löytyy tietosiirrot ja tämmöiset ominaisuudet. Rasvari on koneessa. Ei ole tupakoitu hytti. Ei ole hyttiä siivottu sen takia, että tätä tullaan esittelemään, vaan tää oli tämmönen, kun mä kävin katsomassa tätä konetta ensimmäisen kerran. Hyvä kone. Mutta jos haluat tähän ostaa itsellesi työpaikan, niin en muuta kuin Ponssi konemyynti yhteyttä ja konekaupoille. Tämä vapautuu tammikuussa vuodenvaihteen jälkeen heti sä pääsee ajelemaan toisella koneella. Tai siis tällä samalla koneella. Mitenhän tämä nyt oikein järkevästi, oikein vaikeasti sanoisi. Okei, selvä. Palaamme myöhemmin asiaan, näkemiin.